Anteeksi, saanko häiritä? En voinut olla huomaamatta tuosta sivusta tätä sun kiehumista. Olisi pari vinkkiä tuohon, että haluut sä? En mä tarvi apua. Okei. Okay. Kun urheilija epäonnistui suorituksessa, niin usein hän syyttää siitä itseään. Pohjalla on pelko, joka laukaisee stressitilan, jolloin kehossa syntyy kortisolia ja adrenaliinia. Silloin urheilija ei pysty olemaan rento. No, mitä sulla oli mielessä? Ei, mä vaan ajattelin semmoista äänimäillä hierontaa. Siinä pystyy etsiä sellaista rentoutta, mitä voi sitten siirtää tänne golfkentälle. Äänimaalia hieronta perustuu 5000 vuotta vanhaan intialaiseen perinteeseen. Eurooppaan hoidon toi saksalainen Peter Hess, joka on antanut koulutusta perustamassaan instituutissa jo vuodesta 1985. Sitten lähdetään liikkeelle. Ei muuta kuin hyvää matkaa. Hoitoa käytetään muun muassa unettomuuteen, kehon jännitteiden laukaisemiseen ja terapeuttisissa keskusteluissa. Entinen SM-liigan jääkiekkoilija Pertti Ratilainen on Suomen edelläkävijä. Hän on käyttänyt metodia muun muassa SM-liigatason joukkueen henkiseen valmentamiseen. Kyllä me on lähdetty niin kuin siitä ajatuksesta, että saataisiin lisättyä Annikalle itsetuntemusta. Eli omien tunteiden tunnistamista. Mä oon tottunut käsittelemään näitä asioita niinkin mukavien tunteiden läpi kuin viha, pelko, syyllisyys ja häpeä. Pelko on ehkä se urheilijoiden suurin haaste. Pelko epäonnistumisesta. Kun häpeähän tarkoittaa sitä, että se menee persoonaan helposti. Ja on tärkeää erottaa se, että pelaa huonosti vai onko huono. Se auttoi niin heti, kun otti sen tavoitteen. Annika on työstänyt itsetuntemusta keskusteluiden ja äänimaljahieronnan avulla viimeiset 1,5 vuotta. Tavoitteena on, että ensi vuonna pelaisi ammattilaisena Euroopassa. Niin kuin mä luulen, että mä tuun pääsee sitten laseksi, että mä on vahva, kun mä menen sinne myös niin kuin fyysisesti ja niin kuin lajiomaisesti, mutta niin kuin henkisesti kanssa. Äänimaljat tuottavat kehon värähtelyä, jonka uskotaan kulkevan solusta toiseen rentouttaen kehon. Tutkimuksissa on osoitettu, että hoidon aikana aivosähkökäyrä on unen ja valvetilan rajamailla. Mä luulen, että se ratkaisu sit itsetuntemuksessa on se, että oppii rakastamaan itseään. Ja mulle se tässä yhteydessä tarkoittaa sitä, että oppii arvostamaan, kunnioittamaan, luottamaan itseensä. Ja nimenomaan ensin itseensä. No niin, Helena. Nyt seuraavan kerran, kun sä pelaat golfia, niin mä uskon, että sulla on jonkinnäköinen käsitys siitä, että millaista on olla rento. No niin. Nyt sitten tuonne lipulle. Olipa hieno kaari, vaikka menikin ihan väärään paikkaan. No, siitä se peli jatkuu.